Mä oon sinnikäs, kova tekemään töitä, haluan oppia koko ajan uutta. Lähden jokaiseen asiakastapaamiseen silleen, että se on kauppa, mikä tästä syntyy. Mä koen, että se on hyvin tärkeä ihmisille, että on joku, kelle soittaa. On joku ihminen, joka pystyy tuntemaan sen tunteen. Mä pyrin aina tekemään parhaani ja palvelee asiakasta, on se sitten toimeksiantaja tai ostava. No kauppahan syntyy ennen kaikkea luottamuksen kautta. Mä oon ollut aina tosi ahkera myyntityössä ja mä oon pohjannut menestykseni oikeastaan aika lailla siihen. Olen mielestäni juuri oikealla alalla ja tykkään aivan hirveän paljon tästä. Joka päivä lähden ilolla töihin ja se on minulle tosi tärkeää. Joka tilanteessa, kun ihmisten kanssa tekemisissä, niin on niin sanotusti aina töissä. Että se voi se uuden myyntikohteen asiakkaan löytyä ihan mistä vaan. Mä oon nälkäinen hyvä myyjä. Mä oon lyhyen uran aikana saavuttanut aika paljon. Eli mulla on tälläkin hetkellä jo vakiintunut asiakaskunta. Asiakkaat luottaa muhun ja tietää kenelle soittaa, kun kotit täytyy saada myydyksi. Mulle se menestyminen on paljon muutakin kuin pelkästään taloudellisia onnistumisia tai paljon kauppoja. Että se on se kokonaisuus, mitä mä tässä niin kuin välittäjänä haluankin ehkä asiakkaille tarjota. Se on muutakin kuin pelkästään talokauppaa, se on sitä välittämistä. Arvosta omaa ammattitaitoa, olen nöyrä, kuuntele muita, pidä kaikki samaa arvoisina. Olen itse rehellinen, ystävällinen, auttavainen. Tää on niin vaikeet kehu itseäsi. Ja kaikkien näiden vuosien jälkeen minulla on tosi suuri tunnettavuus alalla. Minkä takia just nyt istun tässä penkillä, niin siitä voin kiittää mun arvoita tai työkavereita ja työnantajia, että ne oli jotenkin tosi vakuuttuneita, että nyt Liisa sinne ja se on sun paikka ja uskoin niin heitä ja ehkä jossain määrin itse semmoinen vähän old school välittäjä on, että tykkään kyllä ihan tämmöisistä perinteisistäkin asuntokaupoista, mutta kyllähän niin apua tekniikasta on ja somella valtava voima. Digisaatio tarjoaa meille tosi kattavia palveluita. Se tuo välittäjille ja sitten myöskin asiakkaille erilaisia työkaluja, mutta ei se sitä kohtaamista koskaan poista. Suoraselkäisyys, rehellisyys ja tietynlainen avoimuus, taito kuunnella asiakkaita. Vasta-alkaneille itselleni olisin sen sanonut, että jaksa uskoa itseesi ja painaa pitkää päivää. Lopussa kiitos seisoo. Kun lähdettiin kehittämään asennetta viime vuonna, niin meillä itse asiassa yksi tärkein steppi oli se, että me itse asiassa Marianne kanssa opittiin johtamaan. Me saatiin se viesti niin välittäjille ja saatiin välittäjät tekemään uskomaan siihen meidän yhteiseen tekemiseen ja se näkyy sitten aika onnistuneesti sitten tänä vuonna. Asiakaskeskeisyys on meille oikeastaan jo sisäsyntyistä. Tunnemme asiakkaat ja tiedämme heidän tarpeensa. Kiinteistön välitys on intohimoa, tahto tehdä tätä työtä ja se on elämäntapa. Meillä on aika omaperäistä ja ehkä pilke silmäkulmassa olevaa markkinointia. Jäähallin esimerkiksi vessassa on meidän sloganeita. Me ollaan menty sinne, missä ihminen yleensä pysähtyy. Palkinto olisi tietenkin hieno tälle meidän koko työporukalle, kuka on tehnyt töitä todella kovasti ja periksi ei olla annettu eikä anneta.